Tämä oli 10 vuoden projekti, että minä ylipäätään haen kokkikouluun. 10 vuotta olin miettinyt, että pitäisi varmaan hakea joskus. Ja sitten viime vuoden keväällä olin tuolla Tori 36 Amikalla työkokeilua, ja se sitten oli viimeistään semmoinen merkki, että nyt kannattaa varmaan hakea. Me opiskelin ensin kosmetologiksi, mutta sitten se homma ei oikein ottanut tuulta alleen, että ei oikein soveltunut minulle, ja sen jälkeen olin vuoden töissä. Pätkätöissä, että olin Aploilla vähän aikaa kokoonpanossa ja sitten olin pesulassa Saisalla pyykkiä pesemässä. Tutkintotyössä opiskelumalli tarkoittaa opiskelutapaa, jossa ammatilliset opinnot opiskellaan pääosin työelämässä oppilaitoksemme ulkopuolella. Erittäin paljon on tykännyt, kyllä tämä on se, mitä minä haluan tehdä isona. Se tapahtuu siellä työpaikalla se oppiminen, että koulussa käydään ne perusasiat ja teoriatunnit ja sitten se itse työ tehdään siellä työpaikalla. Tämä on mulle ainakin ollut se ihan se paras juttu. Käytännössä opiskella. Opiskelijalta vaaditaan enemmän sitä itsenäisyyttä ja opettaja ei voi olla koko ajan selän takana neuvomassa, että siellä töissä pitää sitten käyttäytyä niin kuin muutkin työntekijät. No, erillishan kautta tulevat opiskelijat ohjataan pääsääntöisesti juuri tähän malliin, koska heidän ei tarvitse niitä yhteisiä aineita enää opiskella, kun taustalla on jo aiempia opintoja. Kun minä hain tänne kouluun, niin opettajat aika lailla suoraan ohjasi tähän malliin, että se soveltuu kuulemma minulle just parhaiten, niin päätin sitten lähteä kokeilemaan. Nyt tänä lukuvuonna lähdettiin pilotoimaan sitä. Meillä on siinä mukana 2 ryhmää merkonomeja, ovat niin kuin päätyneet opettajien suosittelemana, ja sitten toisaalta tuli myöskin tuolta keskeyttäneistä opiskelijoista opiskelun tuen työryhmän kautta. Ideana siis, että työvaltaisesti käyvät opintojaan ja sen työn ohella sit suorittavat tuolla pajaohjauksessa opintoja. Eli meillä on opintopajalla siellä aina joku, joka osaa auttaa tehtävissä eteenpäin. Tutkintotyössä opiskelijat käy pajalla kukin henkilökohtaisen suunnitelmansa mukaan, yleensä 1-2 päivänä viikossa. Silloin he tekevät sellaisiin ammatillisiin aineisiin liittyviä tehtäviä, joita ei sillä työpaikalla pysty suorittamaan. No jos tällä mietitään, että minä olen jo 36-vuotias, niin en minä ehkä välttämättä jaksa olla enää pelkästään koulun penkillä tässä iässä enää, että mieluummista tekee niin kuin työtä jo samalla kuin opiskelee. Olemme pidemmillä työssäoppimisjaksoilla ja työssäoppimisen välillä on muutamia teoria- ja opetuskeittiöviikkoja. Ja koska työssäoppimisjaksot ovat pitkiä, niin jakson aikana voi työssä oppia useammassakin työpaikassa. Tällä hetkellä on tuolla Amikan vireessä Niinivaralla ammattikorkeakoulun tiloissa luonnosruokio. Seuraavaksi reilun 2 viikon päästä mennään tänne Toreroon. Toreossa on myöskin lounasruokaa vielä, mutta sitten siellä on myöskin enemmän myöskin tätä annosta ja alakartteja. Tällä hetkellä on tuossa hotelliravintola Aadassa näitä peruskokin hommia, lounasta ja annoksia. Alussa oli enemmän ihan niiden muiden kokkien mukana, mutta päivä päivältä on sitten enemmän saanut itsenäisesti tehdä. No, tavoitteena meillä on tässä työllistyminen. Eli tätä kautta opiskelijalla on paremmat mahdollisuudet työllistyä, koska opintojen aikana ollaan useammassa työssäoppimispaikassa ja tullaan tutuiksi erilaisten työssäoppimispaikkojen ja eri yritysten ja yrittäjien kanssa. Positiivista on tietysti se, että nyt nämä opiskelijat, kelle tämä malli on selkeästi sopinut, niin niitä rupeaa jo valmistumaan meiltä nyt tänä keväänä, että huomattavasti on niin kuin lyhentynyt opintojen aika siihen, mitä se alun perin olisi ollut. Pyrki tekemään haman niin hyvin kuin mahdollista ja toivoa parasta, että saa sitten sen työpaikan. Tai onhan se ollut jonkin aikaa semmoinen oma ravintolakin mielessä, mutta se on vielä iso haave. Välillä on käynyt mielessä, että ehkä jatko-opintojakin. Todennäköisesti kuitenkin ehkä se painottu sinne työn puolelle, että työpaikka olisi hirmu kiva saada. Kun työpaikalla ollaan paljon, niin myöskin ammattitaito kehittyy ja harjaantuu paljon. No, toivon mukaan joku näistä työharjoittelupaikoista niin olisi se tulevaisuuden työpaikkakin. Että yritän tässä parhaani mukaan antaa semmoista positiivista kuvaa itsestäni tuolla maailmalla. Opiskelijat ovat saaneet kesätyöpaikkoja jo näistä työssäoppimispaikoista ja myöskin tässä työssäoppimisjakson aikana opiskelijat ovat olleet tekemässä satunnaisia työvuoroja.